Wikin ja blogin yhteiskäyttö tehostaa viestintää. Miten se toimii? Wiki on verkkosivusto tai tietokanta, jonka avulla käyttäjät voivat yhteistyössä luoda, muokata ja linkittää sisällön sivuja. Blogi on verkkosivusto tai verkkosivuston osa, jossa yksittäinen henkilö tai ryhmä henkilöitä jakaa kirjallisia ajatuksiaan, ideoitaan ja kokemuksiaan eri aiheista keskustelevaan tyyliin. Yksi Wikin ja blogin yhdistämisen eduista on mahdollisuus luoda yhteistyöalusta, joka kannustaa tiimityöhön ja tiedon jakamiseen. Wikin ja blogin yhdistämisen voi tehdä luomalla blogin sisälle linkki, josta Wikin sisältöön pääsee käsiksi. Wikisivuihin voi myös upottaa ja linkittää blogikirjoituksia. Toinen vaihtoehto on käyttää Wiki-alustaa, joka mahdollistaa blogin kaltaiset ominaisuudet, kuten kommentoinnin ja viestien luomisen, ja luoda sen avulla hybridi-Wiki-blogialusta. Wikin ja blogin integrointi voi mullistaa tavan, jolla tuotamme julkaisujamme. Wikit ovat ihanteellisia yhteistyöhön ja tiedon jakamiseen, kun taas blogit ovat erinomaisia vuorovaikutukseen ja keskusteluun. Kun yhdistetään nämä kaksi resurssia, saadaan molempien edut, foorumi, jossa voidaan jakaa tietoa, kysellä aiheesta ja oppia toisiltaan, ja samalla rakentaa yhteisösisällön ympärille. Mikä on Wiki? Wiki on yhteistoiminnallinen verkkosivusto, jossa käyttäjät voivat lisätä, muokata ja poistaa sisältöä. Se on kuin jaettu asiakirja, johon kuka tahansa voi tehdä muutoksia. Wikiä käytetään usein tiedonhallintaan ja dokumentointiin ja projektiyhteistyöhön. Yksi suosituimmista wikeistä on Wikipedia, jossa on yli 6 miljoonaa artikkelia pelkästään englanniksi. Muita esimerkkejä ovat Wikia, foorumi faniyhteisöille ja fandom, wikipohjainen viihdeuutissivusto. Nyt meni kielisoon. Mikä on blogi? Blogi on verkkosivusto, jota päivitetään säännöllisesti uudella sisällöllä, usein kirjoitettujen artikkeleiden tai postausten muodossa. Päivitykset näytetään yleensä käänteisessä aikajärjestyksessä. Uusin sisältö on sivun yläreunassa. Blogit voivat käsitellä monenlaisia aiheita henkilökohtaisista kokemuksista ja mielipiteistä uutisiin ja ajankohtaisiin tapahtumiin. Niitä voivat kirjoittaa yksittäiset henkilöt tai ryhmät, ja niillä voi olla erilaisia tarkoituksia, kuten tiedon jakaminen tai yhteisön rakentaminen. Yhdistämällä Wikin yhteistoiminnallisen ja blogin henkilökohtaisen luonteen voi lisätä sitoutumista, tiedon jakamista ja yhteistyötä. Yksi Wikin ja blogin yhdistämisen tärkeimmistä eduista on, että se mahdollistaa monipuolisemman sisällön luomisen. Blogissa on yleensä yhden kirjoittajan sisältö, kun taas Wikissä useat kirjoittajat voivat osallistua ja tehdä yhteistyötä yhden artikkelin parissa. Tuloksena voi olla kattavampi ja monipuolisempi sisältö, joka kuvastaa ryhmän kollektiivista tietämystä ja asiantuntemusta. Vaihe 1. Valitse Wiki-alusta ja määritä se tarpeellisi mukaan. Suosittuja vaihtoehtoja ovat MediaWiki, Confluence ja Wikidot. Vaihe 2. Valitse blogialusta ja määritä myös se tarpeellisi mukaan. Suosittuja vaihtoehtoja ovat WordPress, Blogger ja Medium. Vaihe 3. Integroi nämä kaksi alustaa lisäämällä Wikiin blogividget tai upottamalla Wikin sisältö blogisi. Muista mukauttaa integrointi vastaamaan tarpeitasi. Vaihe 4. Kouluta tiimisi käyttämään integroitua alustaa tehokkaasti. Kannusta yhteistyöhön ja tiedon jakamiseen, jotta voit maksimoida tämän lähestymistavan hyödyt. Wikin ja blogin yhdistäminen lisää yhteistyötä, tiedon jakamista ja sitoutumista. Kun käyttäjät voivat osallistua ja muokata sisältöä blogin muodossa ja samalla tarjota Wikin rakenteen ja organisaation, tämä lähestymistapa voi olla tehokas väline. Yhdistelmä tarjoaa käytännön etuja, mutta se myös kannustaa luovuuteen ja innovointiin tarjoamalla käyttäjille foorumin, jossa he voivat jakaa ideoitaan ja näkemyksiään.